Mistä sä puhut? Mä oon menossa töihin. Mä tuun teille yöksi, kun porukat lähti sinne hautajaisiin. Ai niin joo. Käykö se vähän hitaa? Ilmeisesti. Voinko mä pyytää Severiin meille myöhemmin? Pitäisikö sun tehdä läksyt? Joo, mä en oo mikään kakara. Tää sano, että pysy kaukana meistä. Mä oon todellakaan jättämässä Idaa sun armoille. Hei, painu nyt jo helvettiin! Toivottavasti tajuut, että Iida saa vielä tietää totuuden susta. Miten kukaan voidaan on epätoivoinen ja surkeen tapaus? Se surkeen tässä oot. Mitä tuo tapahtuu? Niin, älä vielä nousee.